Jees. Tossa tilasin, tai en tilannut, mutta aikaisemmin kävin hakemassa sitä Hesburgeria, sen pekoni. Pekoni, yksi isolla koolla. Niin ei se riittänyt tietenkään. Nyt pakkaan se kiekko jo taas tilata, että kiekko. Tää on vähän tavaraa pesää. Oiko pallakko sit yliä? Tämmönen kiekko tuli. Siinä on pekoni ja katkarapu ja salomi ja tuplajuusto. Ja tuplavalkosipuli. Mä sais vasta vaikka tommosta. Tää on pekoni kylläkin. Kyllä, hyvä. Sipu on sanonut kerrankin, että on reilusti valkosipulia. Voi kyllä sanoa, että valkosipuli kyllä on. Tää biisin nimi, kun oli tota, mikähän se nyt oli näistä. Se on se extra pizza. Salami, pekoni, katkarapu, tuperusti ja mä otin tuplavalkosipuli vielä siihen. Himsan kanssa se makso. Himsan kanssa se makso tota Coca-Colaa. Eli sisu viinaa, kolaa ja kaljaa. 14.50. Aika hirveä ilmaton. Tää on unta. Unta sataa kolme. 14.50 oli. Kaikki. Siellä Talkradiossa on tuolla kuulokkeessa. Semmonen. Eihän toi riittänyt se Hesburgerin paskasaatana. Siinäkin meni 8. Ei mitäs se maksoi? 7 euroa, 8 euroa. Siellä on Talkradio taas vauhdissa ja tietenkin pohdin täällä. Mulla on tommoset pienet probleemat vaan. Tähän pitäis on taas kaatunut kännissä, niin kalja tölkkää sitten. Niin, se oli ihmeellinen, kun taas lukee, että lounastarjous paikan päällä tai ota mukaan. Arkisin 10-15. Ne on 0,7 euroa. Kaikki pizzat ja kebabit. Plus juoma. Salatin saa paikan päätä tai mukaan. Semmosta saatana paskaa. Ei itse maksa 14,5 euroa siitä. Et sillä. 3 euroa oli jo. 3 euroa oli tota. Joo. Kotiin kuljetusmaksu. Yes, näihin koffimaisiin kuviin täällä, tätähän.